määrissä ja kävijämäärissä. Eli nyt annan puheenvuoron sitten seuraavaksi Kotkaan Susanna Soinille, joka oli tätä Luetaanko-hanketta vetämässä, ja päästetään Susanna ääneen. Eli ole hyvä, Susanna. Hei vaan kaikille. Olen Susanna Soini Kotkan kaupungin kirjastosta. Ja otan täältä oman esityksen tosta. Näiltä pitäisi tulla. No niin. Eli tosissaan vähän omaa taustaa. Olen nyt vuodenvaihteesta asti ollut tuossa lasten ja nuorten osastolla kirjastonhoitajana. Sitä ennen olin aikuisten osastolla, ja tätä raportin kautta sitten tutustuin tähän lasten ja nuorten osaston työhön. Ja minä tosissaan kerron tästä raportista, mikä viime syksynä tehtiin ja mitä tuloksia tuli tässä esille, ja Marika sitten myöhemmin niitä tuloksia ja sitä, että miten näihin on reagoitu näihin tuloksiin. Mutta eli hankkeen nimi oli Luetaanko lasten ja nuorten lukeminen, lukemisen esteet ja hyvät käytännöt. Ja vähän taustaa sieltä, että miksi tätä lähtiin tekemään, niin Kotkassa tämä lasten ja nuorten lainaus on laskenut huomattavasti tuolta 2000-luvun alusta asti. Ja hankkeen tarkoituksena on selvittää, että miksi näin on tapahtunut ja miten sen saisi muuttaa. Ja vertailukohteena on sitten tämä Riihimäki, jossa sitten on vastakohtaisesti lainaus on noussut ja pysyy siellä valtakunnan keskiarvon yläpuolella. Ja tässä oli mukana Kotkan kaupunkikirjasto ja Riihimäen kirjaston lasten osastot. Ja tässä kun katsotaan ihan tilastollisesti, niin nähdään, että täällä 2000-luvun alusta niin on tämä muutos lähtenyt. Eli tämä musta viiva täällä on Kotka, joka menee alaspäin. Ja vihreä viiva pomppaa ylös, se on Riihimäki, ja sininen on tämä sitten koko Suomen keskiarvo. Ja tässä tosissaan taas tarkastellaan vaan näitä lasten kaunokirjallisuutta, mutta lasten tietokirjallisuudessa oli hyvin, hyvin samanlainen se suunta. Ja tässä sitten vähän vielä taustatuksena, kun verrataan Riihimäkeä ja Kotkaa, niin väkiluvultaan Kotka on noin puolet isompi, samoin alueellisesti. Mutta sitten kun katsotaan näitä muita jakaumia täällä, niin esimerkiksi ikäjakauma on hyvin samantyyppistä. Että ihan muutaman prosentin eroa täällä, ja varsinkin mitä me nyt keskitytään, niin on tämä alle 15-vuotiaiden osuus. Niin siinä ei tosissaan ole kuin 3% enemmän Riihimäellä. Niin muita eroja ei hirveästi ole, eläkeläiset, koulutustasot. Kaikki on aika samanlaista, että täältä tätä selkeää selitystä ei aina kattu. Että ainoa, missä oli iso ero, oli tämä asuinkunnassa työssä käyvien osuus, että se on Kotkassa huomattavasti isompi, mutta että ei nyt nähty, että se olisi tähän meidän tutkimukseen hirveästi vaikuttanut, tai meidän raporttiin. Ja sitten ihan kirjastokohtaisesti, Riihimäellä toimii yksi kirjasto, ja siellä hyöntypinta-ala on noin 2458 neliömetriä. Kotkassa on 3 toimipistettä ja kirjastoauto, vuoteen 2016 asti oli vielä yhteensä 5 kirjastoa, ne suljettiin 2016 2 pistettä. Ja hyötypinta-ala on noin melkein 2 kertaa suurempi Riihimäkeen verrattuna. Ja sitten kun katsotaan tätä aineistojakaumaa, nämä sinisävyiset on täällä lasten aineistoa, niin tässä nyt näkee, että Riihimäen yhdessä toimipisteessä on lasten kaunokirjallisuutta enemmän kuin Kotkan kaikissa toimipisteissä yhteensä. Että Kotkassa 3 toimipistettä ja kirjastoauto on jo 5694 kappaletta, ja Riihimäellä on melkein 3000 niitä enemmän, ja tietokirjoissa noin 1000 kappaletta enemmän. Tuossa ainoa, missä sitten Kotkassa on enemmän aineistoa, on niitä aikuisten kaunokirjallisuus ja tietokirjallisuus, mutta että lasten puolella Riihimäellä on huomattavasti asukasmäärään nähden isommat kokoelmat. Kuten nähdään sitten tästä taulukosta, eli tämä on suhteutettuna siihen asukaslukuun, ja tämä on taas lasten kaunokirjallisuutta. Riihimäki on pompsahtanut täältä 2000-luvulta ylös, Kotkasta on lähdetty alaspäin, ja sitten tämä maan keskiarvo on pysynyt tuossa tuo sininen viiva aika tasassa. Sitten kun lähdetään ihan katsomaan näitä palveluja ja käytännön eroja, niin Riihimäellä on pystytty tekemään säännöllistä ja kattavaa kirjavinkkausta vuodesta 2004 eteenpäin. Et silloin sinne on tullut
henkilökunta, joka siellä nytkin on hyvin pitkälti sama henkilökunta pysynyt siitä asti. Riihimäki tarjoaa kulttuuripolkua luokille 1-3 ja 6-9. Ja heillä on tähän kirjavinkkauksesta tehdään paljon ja heillä on myös paljon lainauksia sitten, kun kirjavinkkausta tehdään, niin monet osallistuneista siihen lainaa. Ja lähinnä kaksi vinkkaajaa on tätä vinkkausta pääsääntöisesti tehnyt. Ja kun verrataan sitten tähän Kotkan puoleen, niin täällä on aika epäsäännöllistä ollut kirjavinkkaus 2000-luvulla. On ollut paljon henkilöstömuutoksia ja muita syitä. Ja kulttuuripolku on vain esikoulujen nelosluokkalaisille. Eli kulttuuripolun sisältö on molemmilla erilainen, mutta tuossa jo Riihimäki tarjoaa sitä paljon laajemmalle yleisölle. Ja Kotkassa sitten nämä kirjavinkkauksen lainaus ei ole hirveän korkea henkilökunnan mukaan. Että se ei todellakaan ole niin, että jokainen osallistuja sieltä aina lainaisi. Ja Kotkassa oli sellainen tilanne, että vuoteen 2013 asti oli pääsääntöisesti yksi vinkkaaja vaan koko Kotkan alueella. Että siellä on satunnaisesti muitakin tehnyt, mutta pääsääntöisesti yksi vinkkaaja sitä teki, että aika iso työ ollut siinä. Ja sitten kuten nähtiin, niin Riihimäellä on suuret kokoelmat siihen väestöön nähden. Että heillä hankitaan paljon, että suosittuja kirjoja, oliko se, että 15 kappalettakin sinne heidän yhteen toimipisteeseen hankitaan. Ja ne selvästi menee myös lainaa. Ja Kotkassa sitten taas on vastakohtaisesti pienet kokoelmat väestöön nähden, ja Kotkassa on tehty paljon poistoja. Eli puhun myöhemmin lisää siitä, mutta Kotkassa on lähes joka vuosi tuolla 2000-luvulla ollut remonttia jossain toimipisteessä ilmasto-ongelmia ja tällaisten takia. Ja sen takiakin on jouduttu poistamaan tosi paljon. Ollaan jouduttu mennä väistötiloihin ja muuttaa pienempiin tiloihin, niin aineisto on tosi paljon poistettu. Sitten Riihimäki tarjoaa tällaisia kirjapakettinimellä meneviä kirjakasseja, mitä laitetaan kouluille ja päiväkodeihin ja myös neuvoloihin. Ja heillä on muita näitä yhteistyökumppaneita kanssa, mihin laitetaan. Ja sitten heillä on, kun tämä kirjakassi menee sinne luokkaan, niin ne nuoret, jotka sitä kirjaa siellä luokasta lainaa itselleen, niin se nimi kirjataan ylös ja sitten nämä lainat merkataan näihin omiin lainatilastoihin. Ja sitten taas Kotkassa kulkee kirjalaatikot nimellä, ja täällä menee vaan koululle ja päiväkoteihin. Ja niitä lainoja ei tilastoja erikseen, vaan silloin kun se kirjalaatikko lähtee sinne koululle, se lainataan siihen luokkakortille, ja se on se yksi lainakerta, mikä siitä tulee sitten. Eli tuossakin on selvä ero. Sitten lukudiplomit. Eli nämä on hyvin, hyvin mielenkiintoisia, kun nämä on näin erityyppisesti saatu toteutettu, että lukudiplomi on Riihimäellä kirjastovetoinen niin sanotusti, eli kirjasto tietysti tekee ja jakaa sitä lukudiplomia ja he myös seuraa sitä, että kuinka sitä suoritetaan ja siellä palkitaan eniten lukeneimpia ja muuten. Irma osaa varmaan sitten tarkemmin sanoa, miten se palkitseminen meni. Kotkassa sitten taas on vastaavasti enemmän opettajavetoinen, eli kirjasto tekee diplomin ja jakaa sen, mutta rehellisesti sanottuna me ei tiedetä, kuinka paljon sitä suoritetaan, koska sitä ei oikeastaan seurata eikä palkita. Eli se ei ehkä kannusta sit niin paljon sitä suorittamaan kuin mitä Riihimäellä, kun siitä on lapsille ja oliko opettajillekin pysty suorittamaan ääneen lukudiplomin taisi olla, että heillä on opettajillekin sellainen porkkana siinä, että heillä on oma versio siitä. Ja sitten on nämä Riihimäen legendaariset satutunnit, jotka vetää 60, oliko se jopa 80 tai jopa 100 osallistujaa per kerta, jos on joku erikoinen teema. Että heillä vetää todella hyvin. Heillä on hyvä sijainti siinä, että Riihimäki on vähän keskitetty pitoasumus Kotkaan verrattuna, mutta eniten heillä on varmasti nämä kontaktit, mitä on pystytty luomaan tuossa vuosien aikana, että sinne kirjastolle jaksetaan tulla ja lapset vanhempien kanssa ja päiväkodit ja päivähoitajat. Ja heillä on myös houkuttelevaa satutunnella, että siellä on aina jotain aktiviteettia, askartelua ja muuta sellaista toimintaa, eikä heillä ole ikärajaa niihin satutunneille sitten. Kotkassa sitten satutuntien osallistumismäärät on laskenut vuosittain. Ja täällä sitten on taas negatiivisena asiana tämä sijainti, että Kotka on aika hajautunut sitten kuitenkin. Ja sitä ollaan saatu palautetta, on vaikea tulla, varsinkin tässä pääkirjastolla Kotkan saarella on viime vuosina suljettu monia päiväkoteja, että sinne on vaikeampi tulla. Karhulan kirjastolla on vähän parempi tilanne,
mutta yleisesti on aika pieniä noin, ja Kotkan pääkirjastolla sitten on myös ikäraja, tälle yli 3-vuotiaille on 100 tunnit ajateltu, ja se sisältää sen sadun lukemisen, että siinä ei ole ollut muuta sellaista aktiviteettia. No, eikö, vaihtuuko dia? Ja sitten oli nämä, mitkä minusta oli erityisen kivoja asioita, oli Riihimäellä tämä lukudiplomihuone. Eli kun näkee, tuossa on kuva, että heillä on erillinen ihan huone omistettu lukudiplomikirjoille. Kirjoja on myös osastolla kirjahyllyssä lainattavana, mutta näitä on kerätty sitten tälle koululuokkien mukaan. Eli tuossa näkyy, että yhdellä hyllyllä on vaikka nelosluokan kirjoja. Eli siitä on helppo täyttää noihin kirjalaatikoihin niitä lukudiplomikirjoja. Ja niitä sitten, kuten näkee, niitä riittää siellä. Kotkassa on taas vastakohtatilanne, eli kaikki kirjat on osastolla hyllyssä, ne mitä on. Ja niitä on sen verran vähän sitten, että on oikeastaan sääntö, että kirjalaatikkoihin ei laitettaisi näitä lukudiplomikirjoja. Eli sitä kautta sekään ei tue sitä lukudiplomin suorittamista sitten, että kun ei voi kirjalaatikkoihin laittaa. Ja Riihimäellä oli myös tämä satuhuone ja vintti, mikä toimii siinä lastenosaston yhteydessä samassa kerroksessa. Satuhuone on aina auki, jos siellä ei ole satutuntia meneillä, kun tuosta alhaalta näkyy. Teillä on myös aineistoa siellä, taisiko olla kausikokoelmaa, mitä siellä on. Ja siellä on askartelutarvikkeita ja leluja ja rooliasuja. Ja se on aika iso tila tuossa, minkä sitten on yläkertaa sellainen satuvintti, minkä lapset saa varata omaa käyttöönsä. Ja Kotkassa on myös satuhuone, mutta se on eri kerroksessa, tällä hetkellä vielä. Ja se on vain tähän satutuntien suorittamiseen. Käytetään sitä ja siellä on nukketeatteria sitten kulttuuripolun aikana. Mutta ei ole vapaata olemista ollenkaan, että se on vain tähän näin. Ja sitten vielä vähän tiivistelmänä tässä. Eli Riihimäellä on tosissaan se yksi lasten nuorten osasto. Ja heillä työskentelee siinä lastenkirjallisuuden erikoisosa, että siellä on ne 2 lasten kirjastonhoitajaa. Ja Kotkassa sitten on ollut 4-6 eri toimipistettä. Ja sitten tietysti, kun on niin monta pistettä, niin ei aina välttämättä ole sitä, tarjota sitä lastenkirjallisuuden erikoisosaajan osaamista sitten asiakkaille. Ja Riihimäellä on ollut niin loistava tilanne, että heillä on pysynyt sama henkilökunta sieltä lähestulkoon samana sieltä 2004 asti, että ollaan pystytty luomaan näitä kontakteja ja pysymään ihmisten mielessä. Ja Kotkassa vastaavasti sitten on ollut paljon henkilökuntamuutoksia, että varsinkin lastenosaston kirjastonhoitajia on tässä viime vuosien aikana vaihtunut useampikin. Ja kuten sanoin, niin sulkuja on jouduttu Kotkassa tekemään paljon, jotka työllistää henkilökuntaa. Eli on ollut joka toimipisteessä jonkinlaista sulkua vuosien aikana. Ja se on sitten työllistänyt, että ei olla pystytty keskittymään sitten ehkä siihen tai ainakaan laajentamaan sitä lastenosaston työtä. Ja Riihimäellä oli sitten yksi sulku siellä 2000-luvulla, olisiko ollut sen kirjastojärjestelmän takia. Ja kuten näkee, Riihimäki tekee todella paljon siellä, että heillä on hyvin kiireinen arkielämä siellä. Mutta ainakin tähän asti olette pärjännyt. Ja sitten vielä tässä voi yhteenvetona tehdä, että Riihimäellä on tehty enemmän lähestulkoon kaikkea, että siellä on vinkkauksia koulujen kirjastolla lähes päivittäin, että oliko se vuonna 2015, kun sitten heidän piti tämä, että ei enää voinut koululle mennä henkilöstön pienemmisen takia, että nyt tehdään vinkkaukset vain kirjastolla ja silti sitten niitä tulijoita riittää, että se on niin haluttua se palvelu, että tullaan sinne kirjastolle asti, kun sitten taas Kotkassa tuntuu, että ei meinata oikein saada tänne tulemaan, että on vaikea tulla kirjastolle. Riihimäellä, kuten sanottiin, niin kulttuuripolku tavoittaa lähes kaikki lapset ja nuoret siellä vastaavasti sitten, kun Kotkassa on vain 2 eri ikäryhmää. Satutunteja järjestetään paljon, ne vetää porukkaa, heille ei ole ikärajoja, on kivat aktiviteetit, mitkä vetää sinne lapsia, jotka jää sitten vanhempien kanssa osastolle lainaamaan myös satutuntien jälkeen. Ja sitten, jotta tämä vinkkaus ja kaikki toiminta olisi mahdollista, niin kirjoja hankitaankin enemmän. Että siellä on niitä kirjoja, mitä ne nuoret haluaa lukea ja mitä sitten voidaan vinkata.
Ja sitten kirjapaketteja lähtee muullekin kuin vaan kouluihin ja päiväkoteihin, että on laajempi yhteistyökumppanuus siinä. Ja heidän omin sanoin, niin henkilökunta keskittynä heihin niin sanotusti ruohonjuuritason töihin, eli vinkkaukseen ja diplomeihin ja satutunteihin. Ja tällaiseen, että ei hirveästi ole muita semmoista tapahtumaa. Poikkeuksena on se satusynttärit vuonna 2015, joka oli hanke. Mutta tällaista muuta oheistoimintaa ei hirveästi keskitytä näihin pääasioihin. Ja sitten tämän raportin perusteella, tässä sitten vähän mitä suosituksia Kotkalle antaisin, niin ekana olisi tämä satuhuone, että se on kerran täälläkin se on olemassa, että siitä saisi semmoisen houkuttelevan sisäleikkitilan perheelle, että vanhemmat tois lapsia sitten kirjastolle, kun on tämmöinen tila, missä saisi vapaasti olla. Ja ylipäätään näitä satutuntien kehittäminen, että selvästikään tällä konseptilla ne ei vedä, eli sinne olisi sitten just vaikka joku askartelu tai fyysinen aktiviteetti tai jotain muuta, mikä olisi semmoinen heitä houkutteleva asia. Ja sitten kuten raportissa tehtiin sellainen kysely, joka oli opettajille ja päiväkodeille suunnattu, ja siellä tuli esille, että just tämä, että on vaikea tulla sijainteen takia, ja toivottiin, että heillä päin käytäisi. Niin tämmöistä toimintaa kannattaisi sitten alkaa tekemään, että jalkaudutaan täältä kirjastolta enemmän sinne kouluihin ja päiväkoteihin ja kerhoihin. Ja siinä samalla sitten esiteltäisiin niitä palveluja, kun täällä on se yhteydenpito opettajien ja hoitajien ollut hankalaa monista syistä. Yksi on se, että ei tiedetä, miten heihin saisi yhteyttä, kun sähköposti on vaikea opettajien kanssa kommunikoida ja puhelimen kanssa ajana saada kiinni, niin mikä se olisi se uusi yhteydenpito tapa sitten. Ja että se yhteydenpito olisi semmoista jatkuvaa ja tiivistä. Ja mentäisiin vaikka vanhempainiltoihin tai opettajan huoneisiin esittelijäkirjaston palvelulle ihan sille kasvotusten. Ja sitten tämä lukudiplomi, eli siihen pitäisi nyt sitten panostaa. Ja tämä seuranta kuulostaa aika hyvältä, että alettaisiin sitten seuraamaan niitä lukeneimpia luokkia ja, tai muuta vastaavaa ja mahdollisesti palkitakin sitten ja kannustaa sitä suorittamista. Se oli todella kiva myös se, että opettajille on se oma ääneen lukudiplomi, että se olisi kiva kanssa. Ja jotta siihen voitaisiin panostaa, tarvittaisiin niitä kirjoja enemmän, että olisi niitä lukudiplomikirjoja, mitä voidaan laittaa sinne heidän luettavaksi. Ja diplomi voisi myös uudistaa. Opettajilta on tullut toiveita tämmöisestä ilmiopetuksesta, mikä olisi heistä kiva ottaa huomioon siinä lukudiplomin tekemisessä. Ja jotta kaikki tämä toiminta olisi mahdollista, niin tarvittaisiin isommat kokoelmat. Eli tarvittaisiin enemmän uutuuksia ja suosittuja kirjoja, joita ne lapset sitten haluaa lukea. Ja otettaisiin vähän se periaate sitten tähän kirjavinkkauksiin, että kaikki lainaisi. Tietenkään ei voi ketään pakottaa ja ei näin poispäin, mutta vahvasti niin kuin toivottaisiin asiaa, että kun jos vinkkaukseen osallistuu, niin lainaisi sitten jokainen jotain kivaa, mutta se sitten tietysti vaatisi, että olisi jotain kivaa lainattavaa. Ja myös uudet tilat, eli tällä hetkellä kokoelmat ei mahdu sitten, ei ole tilaa sen enempää, mitä tarvittaisiin, niin uudet tilat olisi tarpeena myös. Se taisi olla mun viimeinen dia, joo, kiitos tästä. Ja sitten tosissaan raportissa on yksityiskohtaisemmin näitä asioita. Sitten niitä löytää sieltä. Mutta kiitos minun puolestani.